Aamulla, silloin kun te nukutte, silloin me ollaan jo rakentamassa uutta päivää. Joka päivä. Sitä tää meidän duuni on. Tien päällä kellon ympäri, vuoden ympäri, varmistamassa, että huomennakin maailma on paikoillaan ja kaikki toimii. Ilman meitä tämä maa ei rullaa, ja ilman maanteitä tavara ei kulje. Näitä teitä ajaessa voi olla kyllä aika ylpeä. Maa menee eteenpäin ja kaupunki kasvaa. Se lämmittää mieltä, koska siinä näkyy meidän työ. Mehän ne rakennusaineet hoidetaan paikalle. Meidän kättenjälki on Suomen teissä. Me ajetaan maat teiden pohjiin, massa niiden pintaan ja pidetään ne kunnossa ympäri vuoden, jotta niillä olisi turvallista ajaa. Eikä se työ lopu. Tää kaupunki tai maa ei tule koskaan valmiiksi. Koko ajan tarvitaan uusia taloja ja uusia teitä ja me ollaan mukana niitä rakentamassa. Tässä duunissa on pitkälti kysymys luottamuksesta. Perheen äiti luottaa siihen, että huomennakin saa tuoretta leipää kaupasta. Rakennustyömaalla lasketaan sen varaan, että materiaalit ja koneet on oikeassa paikassa ja ajallaan. Tehtaan täytyy tietää, että raaka-ainetta riittää huomennakin koneiden pyörittämiseen. Ja se on meidän autoilija, joka sen luottamuksen lunastaa. Se löytää tien perille, tuntee vastuunsa ja roolinsa ketjussa. Me rahtikeskuksen ammattilaiset pidetään yhteiskunnan pyörät pyörimässä. Väsymättä ja ylpeydellä. Tänään ja huomenna. Tien päällä. Tiet ovat meidän.